Moni on kysynyt, miten mä opiskelen suomea, niin tässä tulee vastaus. En käy kursseilla, enkä käytä opettajaa. Opiskelen suomea ihan itse kotona. Jos vasta aloitat, mun ykkössuositus on Aalto-yliopiston ilmainen verkkokurssi. Se on helppo seurata, eikä saa heti luvuuttaan. Sit mun lemppari on Suomen maistarikirjasarja. Siinä on 4 kirjaa, viimeinen vie B2-tasolle. Mä oon nyt kolmoskirjan lopussa ja suurin osa mun tiedoista on tullut näistä. Niissä on myös äänimateriaalit ja tehtävät oikeasti auttaa harjoittelemaan, jotta kielioppi ei pelota. Jos tykkäät opiskella netissä, katso osansuomaa.fi. Sieltä löytyy paljon materiaaleja ja tehtäviä kaikille tasoille. Myös yritän lukea kirjoja ja katsoa sisältöä suomeksi. Mä jaan lisää vinkkejä siitä seuraavassa videossa. Jos säkin opit suomea, älä ota liikaa kerralla. Tee vähän joka päivä. Se helpottuu ajan kanssa. Mä lupaan.